It's all come right on this. Oh, hey, Viola. Sok anteeksi, anteeksi. Pääsisinkö tästä? Oh, jastattelaan, eikäs? Tietä kuningattarelle. Anteeksi, anteeksi. Rogers, Rogers, kuka hän on? Tunnetko hänet? En osaa sanoa. Kuule, Rogers, tiedän, että hän uskoutuu sinulle. Kuka hän on? Vakuutan, en ole nähnyt häntä aiemmin. Vaikka näyttää hän melko tavallaan. Ei voi olla. Vai voisiko? Olin niin huolissani. Luulin melkein, että... En voinut jäädä pois. Sinussa näyttää, en tiedä, mutta erilaiselta. Älä sitä murehdi. Tämän jälkeen kaikki on täydellistä. Niin. Niin totta kai. Rogers! Haluan kertoa jotakin. Lopeta musiikki! Kuninkaat ja kuningattaret, hyvät naiset ja herrat, äiti. Minulla on teille kerrottavaa. Olen löytänyt tänään morsiamen. Ei, Derek, ei! Retkutusta! Esittelen hänet teille kauniin valtakuntamme tulevana kuningattarena. Ja todistaakseni rakkauteni häneen... Vannon valan muita väkevämmän. Kaikkia maailman voimia väkevämmän valan. Teidän edessänne ja koko maailman edessä. Vannon ikuisen rakkauden pala. Derek! Odetelle. Teitä tule käymään sääliksi. Tervehdys, pikkuprinssi. Kuka olet? Mettiä vannoit rakkautta toiselle. Mitä sinä oikein horiset? Hän on Odette. Ei ole Odette. On minun. Sinäkö? Sinä olet täällä voimaton. Vannoin valan. Valan ikuisesta rakkaudesta. Sinä vannoit valan kyllä. Se oli... Ikuisen kuoleman! Pala! Au! Odette! Olisit jättänyt minulle. Hän kuolee nyt. Odette!